Näin saadaan myöskin kotijoukkue JYP-stadille sarjajohtaja kahden pisteen erolla muihin joukkueisiin. Kanninen on kolmen pelaajan puristuksissa punaviivalla. Aalto pelaa kiekon omia kohti, mutta Hännikäinen nappaa pelivälineen. Tuppurainen Löfman painaa myöskin maalin edustalle ja tekee maalin. Anssi Löfman 1-0. Jani Tuppurainen on maalin syöttäjänä. Löfman, joka viime viikolla oli hurjassa vireessä, teki kolmeen otteluun 4 maalia. Jysäyttää kellotaikaan 2:23. Josh Green, molemmat pelasivat ruotsalaisjoukkueen Modoussa kaudella 2009-2010. Tappara on vaihtanut ylivoimakentällisen. Kiekko on Erkin Juntilla. 16 viime otteluun ei maaleja ja nyt se on lähellä. Kiekko ylärimaan Erkin Juntin lavasta. Tuollaiset 480 minuuttia kohta Tappara on pelannut putkeen olematta johtoasemassa kertaakaan. Kauppinen. Edelleen tuo yksi voitto siis on, mutta se on voittomalle kilpailusta. Karjalainen saa namutella kiekon reppuun. Jere Karjalainen, joka joukkueiden ensimmäisessä keskenäisessä kohtaamissa kirjatti 2 tehopistettä. Pysätään kellot aikaa 14.55 ja siinä tulee kyllä JYP-puolustukselta todellinen lahja. Kauppinen, nyt Kemiläinen Kauppisen pakkiparina. Äsken Hietaselle sattui paha moka ja nyt 7. pakki on otettu tähän vaihtoon Hietasen tilalle. Perrin Pilman pistää pelin 2-1 ja se on jo 12. osuma Tuomas Pilmanille. Kainalosta uppoaa kiekko sisään, JYP karvaa kiekon. Erik Perrin tekee maalin esityön, joten Perrinkin on tämän tehopisteen myötä ainoastaan 1 pisteen päässä pistepörssin kärkipaikasta. Vajaa 2 minuuttia Tapparan tasoitusmaalista. Saravo ei saa kiekkoa syvään vastustajan alueelle, mutta ei pääse JYPkään nopeasti kääntämään peliä. Jormakan hyvät pyörähdykset ja siinä on Olli Palolan paikka ja sinne rävähtää kova lämäri. Jormakka tekee hienon esityön tähän osumaan ja maalijuhlia vietellään Jyväskylässä. 12 sekuntia jää ensimmäistä erää jäljelle, kun Olli Palola tekee tämän kauden 11. osumansa. Hännikäinen yrittää ajaa röyhkeästi maalille, mutta sinne Hännikäistä ei päästetä. Tuppurainen. Nyt on Hännikäinen vapaana päädyssä. Ykkösellä passi Löfmanille ja onpa kovea maali. Löfmanin 2. maali tänään ja siinä on koko ketju mukana. Tuppurainen pelaa päätyyn. Hännikäinen 1 kosketuksella keskikaistalle ja sieltä kiekko reppuun. Ottelun puolivälissä JYP siirtyy 3. kerran tänään johtoasemaan. Tuppurainen. 12 syöttöpistettä kuitenkin Tuppuraisella noihin 13 kamppailuun. Hubacek, Perrin, Tuppurainen. Ei lähde laukomaan, vaan syöttää ja kiekko pomppii ylärimasta takaisin kentälle. Tässä Erik Perrinin laukaus, joka Metsolan torjunnasta ponnahtaa ylärimaan. Halteva nousee jälleen ja nousee vakuuttavasti. Nyt pääsee Tappara tulemaan 3 kaistaa pitkin. Kultakypärällä vielä kiekko ja Ikonen puolustamassa. Palola ja siitä tulee paikka toiselle puolelle Puistolalle, mutta Mikko Kalteva, joka hetki sitten teki kovan nousun toisessa päädyssä, ehtii nippanappa paikalle. Palola nyt lähtee Kuusela nousuun myöskin maalin edustalle. Kuka sinne kiekon pystyy pelaamaan? Dixon. Bonsaksen hyvästä paikasta. Kiekko maalille, Jormakka jatkaa. Kiekko ei ole ainakaan vielä maalissa ja sitten nousee tuomarin käsi pystyy. Rankkari tulee tästä, näin näyttää päätuomari Mikko Kaukokari. Oliko siellä sitten kiekon sulkeminen kädellä vai mikä mahtaa olla kyseessä? Kovan vihellyskonsertin sävyttämänä lähtee Steven Dixon, lähtee hiljaisella vauhdilla, kiemurtelee. Dixon ei pysty tekemään maalia, vaan Tuomas Tarkki torjuu. Vajaa 3 minuuttia peliä jäljellä. 3-2 lukemat ja Tappara ylivoimaa jää jäljelle. 1:21. Palola on tullut rinnalle.
Dixon, Peltola koko ajan maalin edustalla, Kuusela takatolpalla, Jormakka pääsee jälleen kerran ohjaamaan ja säpinä jatkuu. Jormakka on päässyt uitamaan maalin edustalta useampaan otteeseen. Sitten Hännikäinen, tyhjä maali edessä, linjatuomari estää, nyt nousee päätuomarin käsi pystyyn. Ja kenelle Tapparalle se rangaistus tulee? Bonsaksenille. Ja Bonsaksen on ihmeissään, niin myös Tappara-kapteeni Jukka Peltola. Linjatuomari on siellä hetken aikaa ainakin edessä. Ja sitten on maalintekopaikka, Hännikäinen, Löfman mukana. Hännikäinen sopertaa kiekon suoraan Peltolalla ja Tappara tulee. Kultakypärä palolla maalintekopaikkaan. Tarkki torjuu kiekon kulmaan. Jormakka vajaa 10 sekuntia jäljellä. Jormakka harhauttelee, kaatuu. Samassa lähtee Metsola maalintaan pois. Mikko Mäenpää purkaa kiekon toiseen päätyyn. Ei tule maalia, mutta JYP voittaa tämän kamppailun. Loppulukemat Jyväskylässä ovat loppu.